Olemme Karpalo-retkellä Hauhon poutunsuolla kasvitieteilijä Heli Jutilan kanssa. Kerrotko, mikä on suon merkitys luonnolle, miksi soita pitää suojella ja mikä sen merkitys on ihmiselle? Suot ovat monimuotoisin luontotyyppimme. Ne ovat vastuuluontotyyppi ja merkittävä osa soista Euroopassa on Suomessa. Soiden luonnon monimuotoisuus perustuu paitsi jopa 100 kasvillisuustyyppiin, niin myöskin monipuoliseen eliölajistoon. Varsinkin erilaiset hyönteiset ja linnut viihtyvät soilla. Esimerkiksi kurki, kapustarinta tai liro ovat lintuja, joita voi löytää suoalueelta. Soiden kasvillisuus on myös monimuotoista ja varsinkin minerotrofisten eli ravinteisten pohjavesivaikutteisten soiden kasvillisuus on kaikkein moninaisinta. Tietysti tällaiselta tavalliselta suolta löydetään paljon rahkasammalia. Soiden merkitys luonnolle on tietenkin se, että ne on tällainen kasvillisuustyyppi, luontotyyppi, joka kehittyy märille paikoille, joten ne on hyvin merkittävä osa meidän luontoamme. Soiden merkitys ihmiselle tulee esiin paitsi hyötymarjoissa, kuten karpalossa, myös hiilivarastona. Ne toimivat pitkäaikaisena hiilen varastona ja siten torjuvat ilmastonmuutosta.